Moikka kaikki, Jasmin täällä ja Eivan kanssa. Joo. Ja tehtiin siis tämmönen tästä tulee siis tämmönen Dub Smash video. Toivottavasti te ajatte, että se on kiva, hauska ja toivottavasti te tykkäätte siitä. Moi! Ollaanko kavereita? Ei ehkä. Hei, tiedäksä mikä on Nallepuhin veljen nimi? No. Puhuveli! Arvaa mitä, Pirkko? No, Minua pierettää. minua ei. You are my best friend. If I'm dying, you dying with me. Ain't no choice. My best friend is my best friend. You fuck with her, you fuck with me. You fuck with me, you fuck with her. You fuck with us, bitch, you better pray. Netissä ei tarvitse näyttää naamaa. Niin voi olla. Lumiukko tetäsinkäs. Nyt leikin aika on. Homo, tule alas sieltä! Jaa, mitä sanoit? Sanoin, että tule alas, niin me vedetään sua lättyyn.